No niin. Hyvää huomenta, sumuinen Suomen kansa. Joo, tossa on sumua vähän ilmassani. Avataas toikin vähän, että tulee pikkusen viileentä, niin mä en pidättele tässä kovin pitkään. Mutta katsotaas tonne ulos nyt nopeasti. Hiukset jo. Tää meni ihan vituiksi ponnerin laittavuutta. On sumua! Nyt takamalla sumua. Ilmassa on sumua jonkun verran, niin... Tällaista, mutta oikein hyvää sumuista huomenta kaikille. Sumussa mennään niin, että lähtee. Tällaista hyvin tässä mennään tämä alkuviikko, paitsi perjantai. Meikäläisen on perjantaina vapaata, niin... Just silloin, kun meikään silloin vapaata ja saisi lukkua niin paljon kuin lähtee. Toivottavasti ne heti aamusta tulee laittamaan batterin säätöventtiileitä, niin onneksi toivottavasti ne ei tuu. Mä jäkkä tähän kylmään. Tähän parvekkeelle. Lörppimään kahvia. Vain. Menin tästä sitten sisälle. Ei vitti kylmää ottaa täältä, tulee liian kylmä, ettei tuu kipeäksi, kun on just itse ollut kipeä, niin pitäisi kylmällä. Niin, toivottavasti ne heti niin aikaisin tulee perjantaina kuin 8-4, mutta onneksi ne ei tunnin kovin aikaisin tätä hommaa tekemään, laittamaan tohon ne säätöventtiilit takaisin paikalleen. Just silloin 7. päivä, ja se on meikäisen vapaa päivä. Kyllä mä ajattelin vähän nukkua pitempään. Pitäisi heti sitä 8 jälkeen nousta ylös, kun nekin aloittaa ne työnsä. Niin mä saisin nukkua vähän pitempään, ainakin 10 tai 11. Tai sain nukkua sen verran, ettei tarvitsisi ihan sitten heti olla siinä hereillä, että... Joo, että sori kun me sut herätettiin, mutta me ruvettiin tekemään nyt tää homma loppuun, että tää on nyt pakko tehdä, niin sut on pakko herättää, ei saa nukkua. Just silloin, kun meikäläisellä on vapaata. Miksi ne voi silloin tulla, kun en ole vapaalla? Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavaa alkavaa viikkoa. Ja viikossa ei mitään muuta vikaa ole, paitsi perjantaina on se, että just silloin, kun meikäläisellä sattuu olemaan vapaata, ja saa nukkua, ja saa nukkua sen verran, kun nukuttaa, niin ei, anneta nukkua, vaan tullaan silloin säätämään noita saatanan batterin venttiileitä. Mua ei kiinnosta pätkääkään, mä voin sanoa batterin säätöventtiileille EVVK, ei voisi vähempää kiinnostaa. Mutta ei sille vaan voi mitään, semmoista se elämä on. Joskus on, välillä tulee sellaisia asioita, mitkä ei voisi vähempää kiinnostaa. Niitä on niin paljon, mitkä ei voisi vähempää kiinnostaa, niin kuin... Niitä on niin paljon sellaisia asioita, jotka on EVVK. Mutta ei tässä sen kummempaa. Muuten mennään ihan jees. Se mitä voin sanoa, että flunssasta on aika hyvin selvitty. Ei ole nenä tukossa. Ääni alkaa kohta toimiin. Ei yskitä. Ja se on 5/5. Ei ole enää yskä. Joo, ei tässä sen kummempaa. Joo. Mä ajattelin tehdä semmoisen ratkaisun, että aletaan kuvaamaan kaikki videot pelkästään tällä, no ei vais. Että mä kuvaan jatkossa kaikki videot vain tällä. Tai sitten kuvataan videot tällä. Tai sitten kuvataan videot tällä. No ei vaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tästä kohta. Mä en tätä testannut vielä tätä yhdistelmää. Tämä yhdistelmä en ole vielä testannut, että... No niin, tullaan hetkeksi tähän GoPro Hero 3 ja
Ei muuta kuin tämmönen pieni testi, mitä se näyttää tässä kolmosessa näihin kuviin ja näihin tunneille. Täältä tähän.